Enää 2 yötä jouluun on. Eli 22. päivä, talvipäivän seisos, otetaanpa sille tilkkanen kahvia. Tässä aletaan jo pikkuhiljaa valmistautua jouluun. Eli rentselit katella kasaan, että on kaikki sitten valmiina, kun jouluaatto koittaa ja pukilla alkaa työt. Tiedättekö työ, mitä ne semmoset on? Siellä ei moni tiedäkään. Moni tiedä. Mut joo, tosiaan talvipäivän seisaus ja enpä muista, milloin on viimeksi talvipäivän seisaus ollut näin vähäluminen. Käytännössä lumeton. Onhan siellä joissakin paikkoin tietysti vähän se ojien pohjalla ja tuolleensa, mutta ei. Tänään nousee 4 astetta aurinko täällä Joensuun seudulla yli horisontin. Kevyt pilviverho. Siellä on vähän kirkkaampi ilma kuin mitä on ollut tässä muutaman päivän taas. Tai koko syksyn melkeinpä. Toisaalta ei minun hirveästi haittaa tämmöset, että ei lunta ole. Jos vaan olisi niin kuin valosaa muuten. Niin. Joo, tämän päivän agendaa. Mitä tänään tehdä, niin tänään tämmöistä siivousta, raivausta tässä tuota, ja kinkun otan tuota, se on sulanut mulla tuossa ulkona, pakastekinkku, ja nyt otan sen tänään sisälle, ja joko varmaankin laitan tuossa iltamassa sitten kinkun uuniin, ja 7 kilon kinkku, niin se saapi 100 asteessa olla sen 10 tuntia. Ainakin. Siitäpä se sitten vahti näyttää. Eli sen jos 10 laittaa, niin se olisi 8 noustava sitten kahtomaan. Oi, ja pääsis vaikka syömään heti sitä kinkkua. Me on niin kinkkuystävä, että ai. Se saattaa se 7 kilon kinkkuu jahtaa ihan yksin syyessä, mutta on luvannut siitä palasta Nellille. Joo, hei. Oikein mukavaa 22. päivää. Tämä oli luku 22 ja palaahan huomenna takaisin asettijalle, niin joko on sitten punaista täälläkin. Hehe.